Minun yli vai? Pompautetaan enää! On piilouduttava! Piilooli! Mä jatkan sen näin taitain ja pakostakin pomppien todellisen voimallisen pompun sellaisen! Terve kanikorva! Hei, kuinkas nukut töissä? Kuules, minulla on kaalisato kerättävänä, joten voisitko olla pompimatta pari päivää? Pomppimatta, mutta sitähän... Tiikerit tekevät parhaiten. Niin, tiedän. Hei, nyt keksin! Kas siinä, tiikeri, on kieleke. Harjoita hyppyjäsi siinä. Minä pääsen tuonne 2 pompulla. Maailman paras pomppaaja ja pääsee 1. No kiilotapa se pokaali valmiiksi. Tämä tulee vaatimaan ankaraa rahaa. En pidä tuosta ollenkaan. Avasta samat ja louismistaan. Onnettomuuksia sattuu vain kun tiikeri on läsnä ja hänellä on nyt muuta tekemistä. Hei, kani! Se kieleke on mahdoton. En pääse edes parhaalla pompullani. Sinun on autettava minua. Autettava? Täytyisi! Ei syytä! Avat ne mua! Auttaa sinua pompussasi.